No niin, tervetuloa ystävät tähän Raamattuun luennolle jälleen kerran ja viimeisen kerran tälle keväälle ollaan käsitelty Paavalin aiheita siitä asti, mitä Raamattu hänestä kertoo ja ollaan päästy siihen toiseen lähetysmatkaan. Ja viimeksi taisi olla Korintista puhetta. Ja tässä välissä tai tässä vaiheessa voitaisiin vähän tällä kerralla pysähtyä korinttilaiskirjeisiin, koska ne liittyy siihen Korinttiin. Siellähän on ne Raamatut siellä, niin voitte vaikka hakea valmiiksi. Paavalin kirjeestähän se löytyy heti roomalaiskirjeen jälkeen, ensimmäinen ja toinen korinttilaiskirje. Nämä Paavalin kirjeet ei ole aikajärjestyksessä siellä Raamatussa, vaan taitaa olla pituusjärjestyksessä. Ja voi olla, tai en tiedä voiko näin sanoa, että tärkeysjärjestyksessä, mutta kyllä se roomalaiskirje on sieltä tärkeys päästä ensimmäinen. Korinttilaiskirjeet myöskin niin kuin omalla tavallaan ne avaa sitä alkuseurakuntien elämää hyvin elävällä tavalla. No, tämä korinttilaiskirje. Ensimmäinen korinttilaiskirja, jos puhutaan alusta siitä, niin se on kirjoitettu siinä vaiheessa, kun Paavali asui Efesossa. Hän sitten myöhemmin, me emme siihen ole vielä päässeet, mutta hän oli pitkä aikaa Efesossa. Kuitenkin hänellä oli koko ajan tiivis vuorovaikutus niin Korintin seurakuntaan kuin muidenkin seurakuntien kanssa. Ja oli kirjeenvaihtoa ja viestinviejiä ja terveisiä tuotiin ja vietiin. Ja Korinttiinkin oli tämmöinen vuorovaikutus. Ja ensimmäisestä korinttilaiskirjasta käy ilmi, että ainakin yksi kirje on ennen ensimmäistä korinttilaiskirjettä niin lähetetty sinne Korinttiin. Eli Paavali on kirjoittanut semmoisen. Mutta se ei ole meille säilynyt. Tämän jälkeen se on vähän, ei ehkä ihan suoraan näy, mutta sieltä voi päätellä näin, että Korintin seurakunta oli lähettänyt tämmöisiä kysymyksiä tai kysymyskirje, jossa ne esittivät erimielisyyksiä aiheuttaneita ongelmia ja kysyvät Paavalilta neuvoa. Ensimmäinen korinttilaiskirje niin sisältää ennen muuta vastauksia näihin neuvoihin. Ja missä kohdissa Paavali vastaa? Tämä näkyy sieltä korinttilaiskirjeen rakenteesta. Se ei näy nyt tuossa suomennuksessa, nykysuomennuksessa, mutta alkuperäisessä kreikankielisessä kirjassa se näkyy tuollaisella sanana kuin peripositio. Eli se tarkoittaa, että oikeastaan voisi kääntää näin, että peri tarkoittaa, että mitä tulee. Aina alkaa uuden kysymyksen käsittely tällä peripositiolla. Eli 7. luvun ensimmäinen jae alkaa kysymys miehen tai siellä naimattomuudesta tulos ensimmäinen kysymys. Niin se on tarkkaan ottaen pitäisi kääntää, että sananmukaisesti, että mitä tulee miehen naimattomuuteen tai jotenkin näin. Tämä on käännetty joustavammin uudessa käännöksessä. Otan nyt puheeksi asian, josta kirjoitin. Samoin tuo seuraava kysymys 7 ja jakeessa 25. Mitä tulee naimattomiin naisiin?
sitten edelleen 8.1, mitä tulee epäjumalille uhrattuun lihaan. Niin aina tästä alkaa se uusi kysymys. Sitten luussa 12, mitä tulee pyhän hengen lahjoihin. Sitten on vielä rahalahja ja Apollos. Nämä oli ne korinttilaisten kysymykset, joihin Paavali vastaa tuossa ensimmäisessä korinttilaiskirjeessään. Mutta aivan aluksi, ennen kuin hän näitä kysymyksiä lähtee käsittelemään, niin hän oli käsitellyt myös muista lähteistä saamiaan tietoja ja terveisiä sieltä Korintista. Ja hän sanoo näin siellä aika alussa, että olen saanut kuulla Chloen väeltä, että teillä veljeni on keskenänne riita. Eli siellä oli riitaisa seurakunta ja kiisteltiin. Ja siellä oli tämmöisiä ryhmittymiä syntynyt. Ja yksi ryhmä oli tämmöinen ylihengellinen, joka pyrki tuollaisiin viisauksiin ylimaallisiin kokemuksiin. Arvostivat kielillä puhumista ja parantamisrukouksia. Ja se oli niinku sen tavallisen uskon yläpuolella jotenkin tämä ryhmittymä, heikkojen, tavallisten uskovien yläpuolella. Ja Paavali sitten vastustaa tätä inhimillistä viisautta näissä asioissa. Ja ne eivät vastaa Kristuksen ristiä, sillä tämä risti, se on hulluus, niin kuin hän sanoi, että se on kreikkalaisille hulluus ja juutalaisille pahennus. No, oli siellä muitakin ongelmia. Oli tuommoinen niin kuin elämään liittyvä kurittomuus ja hillittömyys, epäkristillinen käytös. Sitten oli kiistaa epäjumalille uhratun lihan syömisestä. Sitten oli Jumalan palveluksen toimittamisesta ja ehtoollisella käynnistä tai ehtoollisen viettämisestä. Ja sitten ylösnousemuksestakin oli eri näkemyksiä, joihin Paavali sitten 15. luvussa vastaa tai ottaa kantaa. Tuossa oli Korintin jostakin raunioista tämmöisiä kauppojen ovia. Tämä liittyy tuohon lihan syömiseen, että se oli sikäli vaikea tilanne, että oikeastaan sieltä Korintista ei saanutkaan muuta lihaa kuin epäjumalille uhrattua lihaa. Se ensin oli temppelissä uhrattu niille epäjumalille ja sitten sieltä, mitä siellä ei käytetty, niin ne vietiin kauppoihin. Tästä oli sitten kristityllä kysymys, että voiko epäjumalille uhrattua lihaa syödä. Paavalihan on sitä mieltä, että sitä voi. Mutta täytyy ottaa heikot huomioon, jos se joillekin on pahempi. Itse hän sanoi, että jos tietäisin, että veljeni siitä pahentuu, niin en lihaakaan söisi. Se liittyy tähän asiaan. No niin, tässä vielä tuosta sisällöstä. Siinä on kirjeen aloitus, tervehdykset ja kiitokset. Niillä kirjeillä oli antiikin aikana ihan tietty muoto. Kaikki kirjeet oli samanmuotoinen tuo aloitus, tervehdys ja kiitos sana. Myöskin kristillisissä kirjeissä, että ne kiitos sanat vaan niin kuin
osoitettiin Jumalalle ennen muuta. Mutta kyllä siinä Paavali sitten kiittää seurakuntaakin. Jotakin osoittaa heillekin kiitoksen aiheita alussa. Se kuuluu siihen kohteliaseen aloitukseen. No sitten näitä asioita siellä käsitellään. Seurakunnan elämä, sitten näitä epäkohtia, sääntöjä yhteiselämään, hyvin tämmöisiä käytännöllisiä asioita. Monetkin sitten on suurempi opillinen asia, kuolleiden ylösnousemus, sitten tiedonantoja ja kirjeen päättäminen. Tässä nyt ei ole mahdollisuutta tämän tarkemmin näitä siinä menisi aikaa. Tässä on tämmöinen yleiskatsaus ensimmäisen korinttilaiskirjeen sisällöstä. Sitten saman tien toinen korinttilaiskirje. Siinäkin on samalla tavalla kirjeen avaus. Sitten siinä käsitellään Paavali ja seurakunnan suhdetta. Sitten Paavali kertoo apostolisesta virasta. Sitten hän kertoo tuosta Tiituksen, työtoverinsa Tiituksen Korintin matkasta, josta hän toi hyviä terveisiä. Se nimittäin oli se Paavalin ja korinttilaisten suhde kovalla koetuksella välillä ja melkein katkeamispisteessä ne suhteet, mutta tämä Tiituksen käynti paransi jälleen näitä suhteita. Sitten siinä puhutaan myös kolehtiasiaa yllättävän pitkästi, melkein 2 lukua Jerusalemin köyhille, kolehdin keräyksen järjestäminen. Sitten tuo loppuosa, tuo alkuosa on ollut tuommoista aika semmoista tasasta ja lempeä, mutta tuo loppuosa on yhtäkkiä niin kuin on aivan eri tyylistä toisessa korinttilaiskirjassa. Siinä Paavali käsittelee hänen vastustajiaan siellä Korintissa. Tätä loppuosa on nimitettykin kyynelkirjeeksi. Ja jotkut ja monet tutkijat ajattelevat, että se on eri, että se on itse asiassa eri kirje kuin tuo muu toinen korinttilaiskirje, että se on vaan liitetty siihen loppuun. Mutta on niin tullut yhteen kirjeeseen nämä 2 kirjeet. Mutta ei meidän tarvitse siihen ottaa kantaa. No niin, tuossa on tuota kuvaakin Makedonian kristittyjen keräys Jerusalemin köyhille. Makedonia oli siellä pohjoisemmassa Kreikassa. Ei sinänsä liittynyt korinttilaiskirjeisiin, mutta tuohon kolehtiasiaan kyllä. Hekin halusivat siihen osallistua. No niin, tässä oli tämä yleiskatsaus tähän kirjeeseen. Olisiko tästä jotakin kysyttävää? Tai muuta asioita tullut mieleen? No mikä iloinen hiippaa oli sitten se eläinvaille? No se oli varmaan ihan samoja eläimiä kuin mitä muutkin ihmiset, taikka muutenkin syötiin. Että lammasta ja mitä vaan. Ei se siitä lihasta ollut kiinni, mutta siitä, että se oli uhrattu ensin epäilemään. Että voiko sitä sitten sen takia syödä. Ja sitten tuo se ei syö, jos sen pahentaa toisaa. No siinähän Raamatussa on, että älkää olko ihmisten orvia. Sehän on parempi olemassa, jos sitä tosiaan takia yrittää syödä. Joo. Kyllä se Paavali periaatteessa on sitä mieltä, että kaikki mitä teurashuoneelta
saadaan, syökää ja älkää oman tunnon tähden kysyä. Näin hän sanoo siinä, mutta sitten kuitenkin, että jos sun veli siitä vaikuttuu, niin jätä se tekee. Että tää ollaan niin, niin sanottua heikkoa veliä vaikuttaa. Tämä on semmoista, niin siis hän vetoaa siihen, että ettei tämmöisen niin kuin pienen asian takia niin kuin joku luopuisi uskosta, että Kristus on hänetkin kauniisti lunastanut. Kyllähän semmoinen sivussakin asia siellä esille, ei vaan kuulossa. Kyllä. Kyllähän täytyy myös aika monipuolisesti niitä asioita ajatella, vaikka itse ajattelisi jollakin tapaa. Mutta ehkä täytyy ajatella muutenkin. No niin, ajattelin sitten seuraavaksi, että otetaan tämä tämmöinen yksi kohta tuota toisesta korinttilaiskirjeestä, jossa Paavali kertoo omasta elämästään. Juuri näiden vastustajien hyökkäyksen takia joutuu ikään kuin puolustautumaan. Ja siinä yhteydessä tulee kertoneeksi omasta elämästä ja työstään paljon asioita, joita ei olisi ehkä muuten kertonutkaan näissä kirjeissä. Ja katsotaan vielä tuossa kartat. Täällä on niin kuin ensimmäinen, ylhäällä vasemmalla on tuo ensimmäinen lähetysmatka, sitten on toinen lähetysmatka alhaalla vasemmalla. Kolmanneksi lähetysmatkaksi nimitetään tuota Efeson oloaika, ja sieltä käsin hän teki kyllä käyntejä sitten tuolla Kreikan puolella, muun muassa Korintissa kävi. Ja sitten viimeinen matka on se matka Roomaan, jonne hänen matkansa sitten päättyi. Mutta nyt ollaan siinä vaiheessa, että Paavali on tuolla kolmannella lähetysmatkalla, eli asuu Efesossa ja käy kirjeenvaihtoa Korintin seurakunnan kanssa. Ja siellä on hänen työnsä jotkut ihmiset tehneet tyhjäksi, ja Paavali joutuu puolustautumaan. Ja mä voin katsoa tuo Raamatun kohta esille toisesta korinttilaiskirjeestä 11. luvusta. Tätä kohtaa nimitetään Paavalin narrin puheeksi. Koska hän itse sanoo näin, että hän on nyt joutunut kerskailemaan ja puhumaan niin kuin järjen. Puhun kuin järjetön, kun nyt kerran keskustelu. Mutta te olette minut pakottaneet siihen. Hän on tämmöisellä puolustuskannalla. Katsotaan tuossa 11. lukuun. Tästä jos me lähdetään lukemaan tätä, niin otetaanpa tuosta 4. jakeesta alkaen, niin luetaan jae kerralla. Ja siinä voi vähän katella, että tämä on tämmöistä puolustuspuhetta. Ja taas aloitatko sinä vaikka niin, nämä jäet. Lukekaa isolla äänellä, että kuuluu. Jos joku tulee luoksemme ja julistaa toista Jeesusta kuin me olemme julistaneet, jos te saatte jonkin toisen hengen kuin sen, jonka te olette jo saaneet, tai toisen evankeliumin kuin sen, jonka olette jo ottaneet vastaan, niin sellaista te kyllä hyvin siedätte. 5. En minä kuitenkaan katso olevani mitenkään huonompi kuin nuo mainiot apostolit. No niin, mä voin tukea enemmänkin.
Puhetaitoni on ehkä kehno, mutta tietoni ei, ja tietoni olen kaikin tavoin kaikissa asioissa saattanut teidän nähtäväksenne. No niin, jatketaan sitten. Seitsemäs jakeessa. Olenkohan tehnyt suurenkin synnin, kun auttaakseni teitä nousemaan, olen alentanut itseni julistamalla teille Jumalan evankeliumia ilman korvausta. Voidakseni auttaa teitä, olen riistänyt muita seurakuntia ottamalla niitä vastaan rahaa. Teidän luonanne en ollut kenellekään rasituksena, vaikka jouduinkin puutteeseen, sillä Makedoniasta tulleet veljet antoivat minulle kaiken, mitä tarvitsin. Olen varonut olemasta teille mitään, millään tavoin rasitukseksi ja varon vasta edes. No niin, seuraava. Niin totta, kun Kristuksen totuus on minussa, tätä ylpeilemisen aihetta ei muuta, tai Akkaajan maakunnassa kestetään. Kuinka niin, en tiedä, mikä rakastu teitä, sen tiedä Jumalaa. Näin minä toivon nyt ja edelleenkin, että en antaisi halukkaille tilaisuutta ylpeilemiseen, eivätkä he ole hiukkaakaan niitä parempia. Semmoiset ovat vääriä apostoleita ja petollisia työntekijöitä ja vain tekeytyvät Kristuksen apostoleiksi. Eikä ihme tekeytyjen itse saatanakin talon enkeliksi. Ei siis ole mitään merkitystä, merkillistä, että hänen palvelijansa esiintyvät Jumalan asian palvelijoina ja saavat tekojensa mukaisen lopun. No joo, kiitos. No ei tässä tähän kohtaan ehkä sen enempää kannata pysähtyä, mutta huomaatte, että tässä on Paavalin tämmöisellä puolustuskannalla. Että hän tekee vastahyökkäyksiä ja näitä vääriä apostoleja kohtaan, jotka ovat hänen työtänsä turmelleet siellä Korintissa. No jatketaan nyt sitten vaikka sitä 17 jakeesta. Mutta nyt puhun, kun näin suurella luotauksella kestää, sitä en puhu Herran mielen mukaan, vaan niin kuin mielen. Yksikö varaksi? No, kuulee vielä. Koska niin monet kestävät ihan mukaan, niin kestää minäkin. No niin, seuraava voisi jo. Mielellönnehän te siirrätte järjettömiä te, jotka itse olette niin järkeviä. Tehän siirrätte sen, että teidät orjuutetaan, teitä riistetään, teidät alistetaan, teitä kohdellaan tylysti ja myöhään kasvaa. No niin, kiitos. No niin, tässä on aika paljonkin asiaa, mutta tästä se Paavalin niin sanottu kerskailu ja narrin puhe alkaa. Ja sitten hän sitten kuvaa sitä omaa elämäänsä apostolina. Eli tausta oli se, että Paavali, se oli ensin aluksi ollut niin, ja aikaisemmin korinttilaisten tämmöinen hyväksymä apostoli ja seurakunnan perustaja. Mutta häntä oli ankarasti arvosteltu hänen poissa ollessa. Niin sinne oli tullut uusia opettajia ja nämä olivat tuoneet semmoisen oman varman näkemyksen siitä, että minkälainen on aito apostoli. Ja Paavali ei heidän mielestään ollut, ei täyttänyt niitä kriteereitä. Että niin kuin häntä pidetään heikkona, puhetaito on huono, ketno. Läsnä ollessa on heikko, mutta kirjeet on kyllä väkevä. Tämmöisiä arvosteluja paljon esitettiin. Mikä käy ilmi näistä
Paavalin kirjeestä. Ja sanotaan näin, että Paavali on läsnä ollessa heikko, orjamainen ja poissa ollessa sitten rohkea. Eli kirjeet on rohkeitakin. Ja sitten puhetaitokaan ei ole niin, jota Kreikassa siihen aikaan arvostettiin, tai retoriikkaa, puhetaitoa. Sekään ei ole niin parasta mahdollista. No kyllä Paavali sen retoriikan hallitsi, se kyllä näkyy näistä kirjeistä, mutta ehkä siinä oli tämä piiri halveksi sen takia, kun se ei ollut semmoista ikään kuin hurmioitunutta se puhe. Että oli se joku ryhmä Korintossa, joka tämmöistä ylihengellisyyttä arvosti. Ja näin ollen ajateltiin, että nämä uudet opettajat, että seurakunta ei ole tullut vielä oikein perustetuksi Paavalin toimesta. Tämä oli se tausta. Sitten Paavali lähtee sen vuoksi nyt vertaamaan näitä vastustajia itseensä. Ja nyt se alkaa tämä vertailutus jakeesta 22. Luetaanpa siitä eteenpäin muutama ajan. Ne ovat hebrealaisia, minä myös. He ovat israelilaisia, minä myös. He ovat Abrahamin siementä, minä myös. He ovat Kristuksen palvelijoita. Puhun kuin mieltä vailla, minä vielä enemmän. Olen nähnyt vaivaa enemmän. Olen ollut useammin vankeudessa. Minun on luostettu yleen paljon. Olen monta kertaa ollut kuoleman vaarassa. Kuntalaisista olen niitä, kun saavat 40 lyöntiä yhtä vaivaa. No niin, kiitos. No niin, nyt nämä vastustajat ovat siis hebrealaisia, tarkoittaa lähinnä kieltä. Että ne puhuu sitä hebrean murretta aramea. Ja sitten israelilaisia ovat juutalaisia, niin minäkin. Ovat Abrahamin jälkeläisiä, niin minäkin. Sitten he ovat Kristuksen palvelijoita. Tähän voisi ehkä pysähtyä, että miten Paavali ymmärsi Kristuksen palvelijan ja miten nämä vastustajat ymmärsi Kristuksen palvelijan nimityksen. Nämä vastustajat ymmärsi sen sillä tavalla, että se on niin kuin tuollainen ihmemies tavallisten ihmisten yläpuolella Kristuksen palvelija. Mutta Paavalilla se oli taas sitä, että ei ole palvelija suurempi herraansa, että se oikea Kristuksen palvelija on myös osallinen Kristuksen kärsimyksistä ja vaivoista. Meillä on kohtalon yhteys Herraan. Tuossa voisi jotenkin tuolla kuvalla kuvata sitä, että miten erilaista Kristuskuvaa näillä vastustajilla ja Paavalilla oli, että he niin ajattelivat, että Kristuksen palvelijakin on tämmöinen, niin kuin tuossa vasemmalla oleva Kristus. Ja Paavalilla se oli sitten ristin kantaja ja osallinen Kristuksen kärsimyksistä. Eli se, että ei ihmisen poika tullut palveltavaksi, vaan palvelemaan. Tätä Kristuksen palvelija-asiaa hän ryhtyy sitten selittämään, mitä siihen sisältyy. Olen saanut raata kovemmin. Toisessa yhteydessä hän sanoi, että Jumalan armo on tehnyt työtä minussa. Hän sanoi, että olen työtä tehnyt enemmän kuin muut apostolit. En kuitenkaan minä, vaan Jumalan armo minussa. Olen ollut enemmän vankeudessa,
tuossa kuvaa sieltä Filippin vankilosta, onko alkuperäinen ja aito, sitä sopii epäillä, mutta tämän tyyppinen vankila sieltä ainakin on löytynyt. Sitten monesti olen ollut kuoleman vaarassa. Näistä vaiheista on apostolien tekojenkin kirjasta tullut meillä jo esille, että oli näitä mellakoita ja kansa kiihotettiin Paavalia vastaan. Ja monesti siellä oli juutalaiset taustalla kiihottamassa. Edelleen siihen osaan tämä ruoskiminenkin sisältö. Minua on ruoskittu ylemmään. Olen juutalaisilta 5 kertaa saanut yhtä vaille 40 ruoskan iskua. No, miksi yhtä vaille? Siksi kun Mooseksen laissa sanottiin, että ruoskan iskuja saadaan 40. Ja juutalaiset antavat 39, etteivät vahingossa vaan riko sitä määrää. Sitten hän sanoi, 3 olen saanut raippoja. Tämä oli vielä vaikka ankarampi rangaistus, tämä raipalyönti. Sehän on roomalaisten ruoskimistapa ja siinä tuo oikealla oleva kuva on tuo raippa, jossa on tuommoisia lyijypainoja siellä sidottu muihin siimoihin tai nahkoihin. Ja Jeesustahan nämä roomalaiset ruoskivat tällä tavalla. Ja se oli niin vakava rangaistus, että siihen saattoi kuolla. Tähän ruoskumiseen jo yksin. Että voimme ajatella näin, että Jeesuskin oli rakentaja ammatilta, että hän oli varmaan voimakas rakenteellinen mies, mutta kuitenkin hän tuon ruoskimisen, ja oli siinä kyllä muutakin rääkkäämistä, niin sen jälkeen niin ei jaksanut kantaa sitä riskiä, mutta kaatui sen alle ja sille piti löytyä toinen kantaja. Se oli kova rangaistus. Kerran minua on kivitetty. Tämä tuli silloin yhdellä kerralla esillekin. Hänet tultiin kuolleeksi ja raahattiin kaupungin ulkopuolelle, mutta hän virkosi sitten vielä siitä, ei ollutkaan kuollut. Tämmöisiä hän oli kokenut. 3 kertaa olen joutunut haaksirikkoon. Olen ajelehtunut meressä vuorokauden. No niin, me mentiin vähän eteen. Luetaanpa tuosta 25 jakeesta niin eteenpäin tässä välissä. 3 minua on ruoskittu, 1 minua on kivitetty, 3 olen joutunut haaksirikkoon, vuorokauden ajan olen ajelehtunut meressä. Olen usein ollut matkoilla, ollut vaaroissa virtojen vesillä, vaaroissa rosvojen takia, vaaroissa heimo laistunut puolelta, vaaroissa patamaiden puolelta, vaaroissa kaupungeissa, vaaroissa elämässä, vaaroissa merellä ja vaaroissa valeveljien parissa. Sitten seuraava. Olen raatunut ja nähnyt vaivaa, valvonut paljon, kärsinyt nälkää ja jamaa, haastunut usein, palvelut vähissä vaatteissa. Kaikkien näiden hankaluuksien lisäksi minua joka päivä painaa huoli kaikista seurattomista. Jos joku on heikko, niin minäkin olen heikko. Jos joku lankeaa, se polttaa minua. Sitten jatketaan vielä loppuun. Jos on pakko kerskailla kirstun heikkoudesta, Herran Jeesuksen Jumala ja Isä, joka on ikuisesti ylistetty, tietää, etten valehtelut. Damaskoksessa kuningas Arekaksen alainen päällikkö antoi vartioida kaupunkia pidättääkseen minut.
mutta minut laskettiin juurin aukosta korissa alas ja niin pääsin pakenemaan hänen käsistä. No niin, kiitos. Eli edelleen näitä vaiheita jatkuu. Olen ollut yhtenään matkoon. Mehän ajatellaan nykyään, että on se mahtavaa, että pääsee matkustelemaan. Ja se on tämmöinen hupi meille, mutta ei se siihen aikaan todellakaan ollut sitä, että se oli melkein päinvastoin, että kun olisi saanut olla kotona, mutta kun joutui kauppiat ja muut matkustamaan, oli niin monenlaisia vaaroja, varkaita ja ryöväreitä ja rosvoja ja sitten luonnon olosuhteet olivat hankalat. Paavali sanoi, olen ollut vaarassa hukkua jokiin. No, ei näistä läheskään kaikista näistä vaiheista apostolin teossa kerro, että Paavali mainitti tässä semmoisia asioita. Ja joutua rosvojen käsiin. Ja sekin, mitä hän tuossa aikaisemmin sanoi, että 3 kertaa ollut haaksirikos. Meillä apostolin teossa kerrotaan vain kerran siitä. Silloin Rooman viimeisellä matkalla he joutuivat haaksirikkoon, mutta sitä ennen hän oli ainakin 3 kertaa joutunut, josta ei kerrota. Vaarassa niin maanmiesteni kuin vierasheimoisten joukossa, vaarassa kaupungissa ja autiomaassa. Vaarassa merellä, vaarassa valheveljien parissa. Ei oikein selviä, että mitä hän tarkoittaa näillä valheveljillä. Tarkoittaako hän juutalaisia vai niitä, jotka on kristittyjä, mutta jotenkin kuitenkin ei olekaan niitä veljiä, vaan ovat vastustajia. Olen raatanut ja nähnyt vaivaa, palvonut paljon. Eli hän oli siinä mielessä poikkeuksellinen apostoli, että hän myöskin ansaitsi sen oman elatuksensa, eikä halunnut ottaa seurakunnan tai elää seurakunnan kustannuksella, vaikka hän sanoi, että työmies on palkkansa ansainnut ja se kuulusi kyllä hänellekin, mutta hän ei halunnut sitä ottaa vastaan. Sehän sanoi tuossa, joka luettiinkin, että niin kuin, tätä ylpeilemisen aihetta minulta ei oteta Akaian maakunnassa pois. Että en ole millään tavalla ollut rasituksena teille. Kärsinyt nälkää ja janoa, paastanut usein, palellut vähissä vaatteissa. Kaikkien näiden hankaluuksien lisäksi minulla joka päivä painaa huoli kaikista seurakunnista. Kreikaksi tuo. Voisi kääntää sananmukaisesti, että päivittäinen tunkee. Eli ihmiset tulivat jatkuvasti kyselemään hänen neuvojaan. Eli että hän niihin kaikki vastasi. Ja tietenkin mielellään sen tekeekin, mutta se ottaa varmaan voimille myöskin. Että niin kuin ei tavallaan niin kuin yksityiselämää sitten olekaan. On vaan se jatkuva huoli kaikista seurakunnista, mitä hän on perustanut. Jos joku on heikko, niin minäkin olen heikko. Empaattinen suhde seurakuntalaiseen. Tätä se tarkoittaa. Heikon veljen puolesta itsekin on pelkoja ja pahojen aavistusten vallassa. Jos joku lankeaa, se polttaa minua. Tässä yhteydessä voisi ajatella tätäkin kohtaan. Paavali kuuli tessalonikalaisten asemasta, että he seisovat tukevasti uskon perustalla, niin hän tunsi, että
hän sanoikin, että tunsin, että niin kuin elämä virtasi häneen näistä hyvistä uutisista, niin vastaavasti taas huonot uutiset lamauttivat ja vähensivät voimaa. Jos on pakko kerskailla kerskun heikkoudessa, Herran Jeesuksen Jumala ja Isä, joka on ikuisesti ylistetty, tietää, etten valehtele. Nyt tämä Paavalin kerskaukset, niin hän aloitti sen aikaisemmin jo. Tämä puhetapa, jota hän nimittää kerskailuksi, mutta nyt tämä kääntyy, tämä kerskailu, vähän niin kuin eri tyyliin, alkaa kerskata heikkoudesta. Niin vielä, no tämäkin kohta, johon hän palaa vielä tässä tämmöinen huomio, että kuinka hän joutui pakenemaan sieltä Damaskuksesta sen muurin aukon kautta, kun kuningas Aretas, napatealaisten kuningas, häntä vainosi. Me käsiteltiin tätä silloin paikalla. Niin minut laskettiin muurin aukosta korissa. Niin pääsin pakenemaan hänen käsistä. Miksi tämmöinen yksittäinen tapaus tässä kesken kaiken? No, saattoi olla, että kirjuri kysyi, miten se oli kanssa. Damaskoksen pakeneminen tai jotain tämmöistä. Ja Paavali tässä vastaa. Mutta tässäkään tämä pakotapa ei tämä mitään voimaa ilmennä, mutta pikemminkin heikkoutta. Tai että hän joutui tämmöiseen pakenemiseen ja pakomatkan tekemään. Siirry nyt näkyihin ja ilmestyksiin. Nyt tässä 12. luvussa puhutaan näistä näyistä ja ilmestyksistä. Luetaanpa siitä eteenpäin. Minun on pakko kerskailla, vaikkei siitä hyötyä olekaan. Siirry nyt näkyihin ja Herran ilmestyksiin. Tunnen erään Kristuksen oman, joka 14 vuotta sitten temmattiin kolmanteen taivaaseen. Oliko hän silloin ruumiissaan vai poissa siitä, en tiedä, sen tietää Jumala. Ja tästä miehestä tiedän, että hänet temmattiin paratiisiin, ja hän kuuli sanoja, joita ihminen ei voi eikä saa lausua. Oliko hän ruumiissaan vai poissa siitä, en tiedä, sen tietää Jumala. Tästä miehestä minä kerskaan, mutta itsestäni en kerskaa paitsi heikkoudestani. Sillä jos tahtoisinkin kerskata, en olisi mieletön, sillä minä puhuisin totta. Mutta minä pidättäydyn siitä, ettei kukaan ajattelisi minusta enempää kuin mitä näkee minun olevan ja mitä hän minusta kuulee. Sitten seuraava. Jotta nämä valtavat ilmestykset eivät tekisi minua ylpeäksi, olen saanut pistämään piikin ruumiiseen ja saatanan enkeli kurittamaan itseäni, etten ylpeistyisi. Olen kolme kertaa pyytänyt Herralta, että pääsisin siitä, mutta hän on vastannut minulle. Minun armoni riittää sinulle. Voima tulee täydelliseksi heikkoudesta. Sen tähden ylpeyden mieluummin heikkoudestani, jotta minun asettuisi Kristuksen voima. Siksi iloitsen heikkoudesta, loukkauksista, vaikeuksista, painoista ja ahdingoista, joihin joudun Kristuksen tähden. Juuri heikkona olen voimakas. Joo, kiitos. Pysäytäänpä tähän. No niin, nythän siirtyy näkyihin ja ilmestyksiin sen takia, että ne korintilaiset katsovat näin. Kyllä apostolilla pitää olla näkyviä ja ilmestyksiä. Ja nämä ilmeisestikin nämä vastustajat olivat näistä nimenomaan
kelskalle, kun Paavalikin katsoi, että hänen täytyy niitä myös käsiä. Hän sanoi, että tunnen erään Kristuksen omaan, joka 14 vuotta sitten temmattiin kolmanteen taivaaseen. Tässä herää kysymys, miksi Paavali kerskaa toisen kokemuksen? Ja sitten mikä on tuo kolmas taivas? No, ei siinä ole mitään mieltä kerskata toisen kokemuksella, että kyllä siitä ollaan aika yksimielisiä, että Paavali puhuu itsestään tässä. Mutta Raamatussa käytetään, ja siihen aikaan käytettiin muissakin kirjoituksissa kolmatta persoonaa. Varsinkin semmoisesta niin kuin vaatimattomasta puheesta, että jossa ei haluttu itseä oikein tulla esille, niin saatettiin kolmannessa persoonassa puhua. Ja sitten kolmas taivas, juutalaiset puhuvat taivaista, se oli monipuolinen sana. Ja joskus puhuttiin kolmesta, joskus seitsemästä taivaista. No niin, hän sanoi, että se, joka temmattiin, tai hänet kun temmattiin sinne kolmanteen taivaaseen, se tuntui siltä, niin kuin hän olisi irronnut ruumista, se kokemus oli semmoinen. Mutta sitten hän sanoi, että oliko hän silloin ruumissa vaan poissa siitä. En tiedä, sen tietää Jumala. Tässä on tietty ero juutalaisella ja kreikkalaisella niin sanotulla taivasmatkalla, että vanhassa testamentissa ne profeetat joskus temmattiin niin kuin johonkin paikkaan. Ja niistä käy ilmi, että sen niin kuin temmattiin kokonaan. Mutta sitten taas kreikkalaisissa taruissa on paljon sitä, että, niin kuin se, että se ihmisen sielu lähtee jonnekin matkalle ja näkee jotakin, että se niin kuin irtoaa ruumista, käy jossakin. No Paavali ei tässä halua siihen ottaa kantaa, eihän tiedä oliko hän ruumissa vaan poissa siihen, mutta se tuntui siihen. Jollakin tavalla ilmoilla. No niin, tästä tiedän, että hänet temmattiin paratiisiin ja hän kuuli sanoja, että ihminen ei voi eikä saa lausua. Tästä miehestä minä kerskailin itsestäni en paitsi heikkoudesta. Tämä on aika erikoista puhetta, mutta kyllä se itsestään puhuu tässä. Vaikka tahtoisinkin ylpeillä, en olisi mieletön, sillä puhun totta. Sitä en kuitenkaan tee, jottei kukaan ajattelisi minusta enempää kuin hän minusta näkee ja kuulee. Eli hän halusi pysytellä semmoisena tavallisena, inhimillisten rajoitusten alaisena ihmisenä. Eikä niin kuin hänen vastustajansa tuollaisena ylimaallisena. Olemaa yli-inhimillisenä, jota olisi voinut tuommoinen näkyjen näkeminen aiheuttaa, että hän olisi tuntenut itsensä semmoiseksi. Ja siksi hän kertoo myöskin tästä pistimestä, että hänelle on annettu tämmöinen pistävä piikki, jotta nämä valtavat ilmestykset eivät tekisi minua ylpeäksi. Ja hän nimittää sitä saatanan enkeliksi, kurittaa itseäni, etten ylistyisi. Eli oli mahdollista, että nämä näyt ja kokemukset aiheuttavat ylpeyttä, mutta pistin. Taas sitten toisaalta hänelle on annettu se, että se nöyryttää häntä. Tässä herää kysymys, mikä tämä pistin oikein oli. Sitä on paljon yritetty tutkia ja on eri näkemyksiä ja eikä mullakaan ole niinku varmuutta sen kummemmin, mikä se on. Mutta monet seikat viittaavat siihen, että olisi joku sairaus kysymyksessä.
Eli 14 vuotta aikaisemmin se oli tullut sen taivasmatkan tai näyn jälkeen. Se oli tullut häneen ja sitten se oli tämmöinen pitkäaikainen ja pysyvä ja krooninen joku vai. Myöskin tuskallinen, koska se on pissaa. Ja sitten, että se on lihassa, niin se on joku ruminen. No siihen aikaan pidettiin sairauksia tuollaisena demonisina, saatana enkeli. Kun Paavalin nimitys tänne pistimen. Voi olla muitakin selityksiä yhtä hyviä, mutta tässä nyt on yksi. Ja se saa tukea siitä, että Paavali puhuu siitä muissakin yhteyksissä. Esimerkiksi Galatalaiskirjeessä, että hän sairauden vuoksi joutui pysähtymään sinne Galatiaan ja silloin se seurakunta syntyi, kun he olivat siellä jonkun aikaa ja hän saarnasi sitten evankeliumia. Ja silloin hän Paavali sanoi, että teette minua halveksi. Minun sairauteni takia. Vaan otitte minua vastaan niin kuin Jumalan enkeli, niin kuin Jeesuksen Kristus. Ette minua halveksineet tai inhoneet. Ette minua sylkeneet. Ihan sananmukaisesti suomeen. Niin kuin jotain inhottavaa asiaa. Eli se oli tämmöinen näkyvä sairaus. Mutta me ei tiedä mikä se on ja toisaalta se ei kuitenkaan ollut niin vakava, että se olisi estänyt, että Paavali ei olisi voinut tehdä lähetysmatkoja, vaan teki niitä ja ne oli todellakin voimia vaativia ja suurta kestävyyttä vaativia matkoja, satoja kilometrejä patikoitiin, jopa tuhansia. Ja kuitenkin. Ja sittenhän Paavali kertoi, että hän on pyytänyt sitä rukoilua, että hän pääsisi tästä vaivastaan. 3 kertaa rukoilu. Toisaalta se kertoo rukouksen kiihkeydestä, mutta myös siitä, että hän sitten lopetti sen rukoilun. Hän itse ajatteli, että tästä vaivasta on niin kuin paha. Tai se on este näihin evankeliumin työlle. Ja sen takia ehkä rukoi tätä. Mutta Jumala oli eri mieltä. Että Jumala näki sen hyväksi, että hänellä on tämä vaiva. Ei pääse ylpistymään. Ja voi olla, että Paavali oli aluksi ollut taipuvainen rakentamaankin siihen näiden kokemusten ja näkyjen varaan sitä oppia ja uskoa. Mutta Jumala, hän oli saanut Jumalalta tämmöisen vastauksen, että minun armoni riittää sinulle ja voima tulee täydelliseksi heikkoudessa. Miten Jumala oli tämän vastauksen hänelle antanut? Oliko se suoraan puhunut? No sekin on mahdollista, että hän, Kristus olisi häntä puhutellut suoraan. Mutta on muitakin mahdollisuuksia. On tämä siis näyssä. Tai se, että se olisi toisen kristityn kautta. Tämä lohdutus tullut. Jumala arvo riittää. Tai sitten, että se olisi niinku tullut tämmöiseksi sisäiseksi vakuuttuneisuudeksi ja varmuudeksi ajan myötä hänelle itselle, että se on hänelle annettu risti ja tarpeellinen esimerkiksi. Ja voisi sanoa näin tämän Jumalan vastauksen myöskin, että sinulle ei suoda vapautusta, sillä on tärkeää, että et korota itseäsi, vaan pysy tavallisen ihmisen tasolla. Silloin voit parhaiten täyttää tehtäväsi minun Jumalan kaltaisuudesta itseni tyhjentäneen ja ristillä kuolleen kerran palvelijan.
Paavali päättää sen tähden ylpeyden mieluummin heikkoudestani, jotta minun asettuisi Kristuksen voimaan. Iloitsen heikkoudesta, loukkauksista, vaikeuksista, vainoista, ahdingoista, joihin joudun Kristuksen tähden. Juuri heikkona olen voimakas. Samaa puhetapaa esiintyy mullakin. Meillä on tämä aare savisissa astioissa, että se voima olisi meistä vaan Jumalasta. No niin, siinäpä se tunti kului. Haluatteko jotakin kommenttia tai kysymystä? Thank you.